Nikolai Abramov kuoli syntymäpäivänsä aattona. 24. tammikuuta hän olisi täyttänyt 55 vuotta. Perin juurin vepsäläinen Nikolai Abramov syntyi Leningradin alueen Podporozhyn piirin Ladman kylässä. Hän työskenteli Petroskoissa eri toimituksissa, oli pitkäaikaisena Kodima-lehden toimittajana ja päätoimittajana. Hänet hyväksyttiin Venäjän kirjailijaliiton jäseneksi vuonna 1998 ja vuonna 2010 hänestä tuli kansainvälisen suomalais-ugrilaisten kirjailijoiden yhdistyksen johtokunnan jäsen. Nikolai Abramov nousi jo nuorella iällä vepsän kirjallisuuden klassikoksi. Hän kirjoitti ensimmäisen vepsän kielisen kaunokirjallisen teoksen, runokirjan Koume, joka ilmestyi vuonna 1994. Sen jälkeen hän on julkaissut uusia runoteoksia, hänen runojaan on käännetty useille eri kielille. Itse Nikolai Abramov on vepsäntänyt venäläisiä klassikkorunoilijoita. Viime vuosina hän on toiminut myös valokuvataiteilijana ja näyttelijänä, muun muassa näytellyt runoilija Nikolai Klyevin osan. Nikolai Abramov haudataan hänen kotikylässään Ladvassa Leningradin alueella. Petroskoissa vainajalle voi jättää jäähyväiset tänään kello 16 asti. Surutilaisuus pidetään surusalissa osoitteessa Volnaja katu 4. Miden rusket kukai, tanhal aigus lollub, nuskat akad ukad, Нускат лапсет школха, кулуб лігмян келла, міцца уйді букай, хіве ліннєв ела, куні лолуб кукай.